Kehittäjätiimi ideoi uusia liikennemuotoja digitaalisen kosketusnäytön äärellä, innostus ja luovuus ilmassa. Iloinen joukko lapsia oppii uudesta liikennemuodosta koulutapahtumassa, jossa on vuorovaikutteisia malleja ja innokkaita opettajia. Tyylikäs mainoskampanja esittelee uutta liikennemuotoa suurilla mainostauluilla, kaupungin läpi herättäen ohikulkijoiden huomion. Yön tapahtumassa värikkäät valot valaisevat uutta liikennemuotoa, kun se vie matkustajia kaupungin vilkkaaseen festivaaliin. Panoraamanäkymä uusista liikennekeskuksista, joissa on vilinää ja myyjiä, mikä luo eläväisen tunnelman. Ryhmä ystäviä nauraa ja jakaa tarinoita uuden liikennemuodon kyydissä luoden unohtumattomia muistoja yhdessä. Yhteisöjuhla uuden liikennemuodon kunniaksi, jossa paikalliset esiintyjät ja ruokamyyjät lisäävät tapahtuman elävyyttä. Perhe nauttii rentouttavasta päivästä kaupungissa käyttäen uutta liikennemuotoa vieraillakseen eri nähtävyyksillä. Eläväinen katutaideteos juhlistaa uutta liikennemuotoa yhdistäen taiteen ja yhteisön ilon ja tietoisuuden levittämiseksi.